itseäni 100%. Persilja! Mitä sä täällä teet? Mä tulin sun vuoksi. Mun vuoksi? Miksi? Mä tulin pelastaa sut. Tuu, mennään! Pelastaan? En mä mikään prinsessa, mä tulin tänne treenaamaan. No mut, sä tarvit mun apua. Enhän tarvi. Tarvitaan. Enhän tarvi. Tarvitaan. Enkä tarvi. No tarvitaan, kun et sä osaa ite kadota. Anna mun edes yrittää. Mä uskon itseeni 100%. Ja... Noni, ja mitä sinne käy? Persilja! Persilja, sä teit sen! Yes!